Mutta ennen kuin mennään keskusteluun, niin ihan vielä tuosta yleiskaavan merkityksestä. Toimialajohtaja Mika Mankkinen käy pelkistetysti myöskin sen läpi. Kiitos puheenjohtaja. Ihan lyhyesti lähdetäänpä asemakaavasta liikkeelle. Meillä Suomessa on käytössä neliportainen kaavoitusjärjestelmä. Maakuntakaava nyt jätää pois. Siitä vaan sanon sen, että Kimmo sanoi vähän virheellisesti, että rautatielinjaus on maakuntakaavassa. Se ei sisälly maakuntakaavaa, vaan sisältyy meidän voimassa olevaan yleiskaavaan, joka 2008 vuonna hyväksyttiin. Ja semmoinen täsmennys. Ranta-asemakaava ja asemakaava on kaikkein tiukoimpia kaavoja. Niitä ranta-asemakaavoja on maanomistajien kaavoina meillä toista sataa kappaletta pitkin pitäjää. Keskimäärin niissä on kilometrin verran rantaviivaa ja mökkitontteja niin paljon kuin nyt on. Ja asemakaavat sitten Kirkonkylällä ja Rukalla molemmat noin 1300 hehtaaria, ne on tiukkoja. Siellä määrätään mikä on puistoa, mikä on tonttia, mihin kohti siellä rakennetaan ja miten siellä rakennetaan ja puistoa ei rakenneta. Määrätään latuura ja silloin se latuura on siinä myös, missä se kaavassa on kirjoitettu. Ja sitten mennään osa yleiskaavaa, joka on esimerkiksi Kirkonkylän ja Rukan taajamien ympärillä ja on jo yleispiirteet. Siinäkin voidaan osoittaa rakentamispaikkoja ja se rakentaminen erityisellä määräyksellä voidaan sallia sitten vielä rakennusluvan turvin siinä tontissa. Ja sielläkin voidaan vielä reitistöille ja muille tämän tyyppisille ratkaisuille antaa määräyksiä, että se sijaitsee aika lailla siinä, missä kartassa se on osoitettu. Jos niin halutaan, niin se voi olla myös ohjeellinen, jolloin sitä tarvetta on vaan kuvattu kartalla. Sitten tullaan tähän ihan yleispiirteiseen yleiskaavaan, josta meillä nyt on kyse. Ja vaikka se oikeusvaikutuksiltaan sitoo, niin se on kuitenkin niin yleispiirteinen, että jos nyt joku reitti vaikka tuolla kuvataan, niin sitä reittiä ei rakenneta missään nimessä tämän kaavakartan perusteella, vaan se vaatii erilliset reittisuunnitelmat ja oma prosessinsa siihen, että siihen rakentamiseen päästään. Tuskin tässä kaavassa tämän mittakaavan takia tullaan esittämään yksityiskohtaisia rakennuspaikkoja, vaan korkeintaan tämmöisiä mitoitusohjeita, millä tavalla alemman asteista kaavoitusta pitäisi sitten muun muassa mitoituspuolella suunnitella. Vaikka joku rantarakentaminen sinne Rönnyrannan suuntaan tai Kitkaranta-alueelle muutenkin, niin yleisiä mitoitusohjeita. Asuinalueita voidaan isona kokonaisuuksina merkata ja niin kuin Kimmo, nyt ei ole se valokynä, mutta tuo punamusta viivotettu alue, mitä Kimmo kuvasi, niin jos sen maankäyttöä halutaan suunnitella tarkemmin, niin se tullaan tietenkin tekemään tässä yleiskaavassa, mutta kuitenkin aika laajoina kokonaisuuksina, ei yksittäisinä tontteina tai yksittäisinä kohteina. Puheenjohtaja, tämä ehkä hyvin tällä lailla yleispiirteisesti tästä meidän kaavoitusjärjestelmästä. No niin, kiitokset Mikalle tästä.